Moikka vaan kaikille ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me ollaan maastossa vähän ratsastelemassa ja Anni kävi mun mielestä laittaa tänne jotain esteitäkin, että jos me mennään varmaan sit hyppiin esteitäkin vähän tonne, mutta joo, täällä on aika tosi kauniit järvimaisemat ja viilan lopussa me saatetaan ehkä käydä vähän uimassakin Amadeuksen kanssa. Täällä on aivan upeat maisemat ja täällä on paljon kallioitakin, joissa pystyy mennä hevosen kanssa, niin onhan meidän pakko käydä sit siellä. Täällä on tällaista puuta, mutta toivottavasti Amadeus ei jäisi taas syömään näitä, koska se on syönyt näitä aika paljon. Se ei meinaa hyvää. Pois. Stop, nyt pois. Täälläkin on tämmönen vuoristopolku, jota on ihan kiva kyllä mennä. Täällä on tosi hienot näkymät, aivan upeat. Tuolta näkyy toi vesi ihan hirveän upeasti. No niin, mä antan kattoon. Hei, älä pysähdy. Älä pysähdy. Nyt mene. Eikä sun satulla oo taas löysällä. Se on löysällä. Nyt ollaan saavuttu korkealle kalliolle ja täällä on tosi hienot näkymät. Pysäsy tähän. Ja katsoin ton jutun tuolta. Tonne ei ehkä kannata pudota. Huijakki pois. Ollaan jollain kalliopolulla ja täältä pitäisi päästä siitä jotenkin alas. En oo sitä kyllä yhtään suunnitellut, että miten täältä pääsee sit yhtään alas. Nyt saavuttiin vähän lähemmälle tätä järveä ja täällä paistaa ihan hirveästi aurinko, että tää häikäse ei näe eteen. Ollaan päästy maastoesteen radalle ja Anni on siis tehnyt tänne semmoinen ison radan, niin me vedetään sitä pari kertaa sitten. Ja nyt meidän varmaan pitää hypätäkin toi 70 senttiä sitten. Mä en ole koskaan sitä hypännyt, mua vähän jännittää, mutta me ollaan treenattu tallilla, niin ei tässä silleen mitään pelättävää oo. Mut mennään ekan esteen pariin. Noniin, eka este ihan huonosti. Noin, nyt se on kiinni. Ei ollut sit yhtään kivaa. Yritys. Jes, onnistu. Hirveä hiki, kohta päästään onnis uimaan. Vielä pieni lenkki tästä, sitten hypätään 70 ja sitten uimaan. Mä olen ottanut sitä uimista tässä koko ajan. Sain muuten idea, että tänne voisi tulla telttaileen. Voitaisiin tehdä siitäkin video. Wow! Sitten voisi tästä vielä uusiksi. Se meni mukavasti. Este kuntoon, noin ja noin. Onpas tää hyvää. Onneksi kohta pääsee uimaan. Siinä ja sitten voin purkaa nää esteet. Täällä uimaan. Se on tätä oikeaa elämää. Me ollaan päästy nyt tallille ja mä oon ottanut tuolta Amadeukselta noin varusteet pois, niin joo, mä voisin alkaa lopettelemaan tätä videota. Mut me tehdään vielä nopeita iltakalli tässä. Mulla on tässä nää Amadeuksen iltaheinät, niin Anne voidaan antaa ne sinne. No Milla, oliko hyvät maastot? No oli aika kivat. Käytiin vähän uimassakin. Löysittekö te ne mun maastoesteet sieltä? Joo, ne oli aivan mahtavat ja hypättiin se isonkin, se 70. Noniin, ja sit seuraavaksi 80. Jep. Mutta siis tällainen oli tämmönen maastovideo ja seuraavaksi tulee sitten semmonen, missä me telttaillaan tuolla samassa paikassa sitten varmaan, mutta moikka!